Kaukovainio on pieni asuinalue Oulun keskustan lähellä. Kaukovainiolla asuu monenlaisia ihmisiä erilaisissa elämäntilanteissa ja kodeissa. Tämä on rauhallinen paikka asua. Täällä on hyvät kulkuyhteydet. Täällä on hyvät lenkkimaastot lähellä, koulu lähellä. Oikein tämmöinen mukava, rauhallinen. Täällä on paljon lapsia. Ja lapsille löytyy paljon paikkoja, missä voi viettää aikaa. Leikkipuistoja pienemmille lapsille. Ja sitten nuorisolle on koulun vieressä keittipuisto, rampit, trampoliinit, jiipeilytelineet. Mun mielestä tämä aluehan on eläkeläisten kannalta lähes ideaali. Meillähän on tässä ruokakauppa ja apteekki, kirjasto. Tulevaisuudessa mä luulen, että Kaukovainio on arvostettu, haluttu. Tulevaisuudessa talot on tämmöisiä vähän energiaa kuluttavia. Täällä on tosiaan hyvät joukkoliikenneyhteydet, hyvät jalankulku-pyöräilyyhteydet keskustaan. Ja tulevaisuudessa pystyy asumaan vaikka ilman autoa.